Nyt 50-vuotispäivies kunniaksi toimittajat saa oikein jonottaa hakemaan haastatteluja ja informaatiotulvaa varmasti saa kylliksi asti. Mutta miten tärkeitä sun ensimmäiset esiintymiset TV:ssä, radiossa, lehdissä oli, että miten tärkeinä merkkipaaluina muistat ne uran alkuajoilta? No ne ensimmäiset tietysti oli aika lailla tärkeitä, koska se oli ensimmäinen tunkeutuminen siihen maailmaan. Sen jälkeen niitä on tapahtunut hirveä määrä, eikä niitä kaikkea edes muista. Et ne on vaan ollut siellä, mutta kyllä tietysti kun on tällainen luonteeltaan perusutelias, niin niihin ensimmäisiin suhtautui sellainen, että miten tämä tehdään. Ja sitten kun havaitsin, miten ne tehdään, niin mielenkiinto tavallaan niin kuin, ei nyt lakannut, mutta väheni. Muistatko sen, mitä ne tilanteet oli, ketkä sua silloin jututti ekoja kertoja? Se taisi olla TV2 peräti. Ja ellen ihan väärin muista, niin Matti Ruusvala. Se oli joku, mikä helvetin pop-ohjelma se oli. Iltatähti tai jotain. Joo, sitten päätyi soittokaverista Mikko Alatalo myös. Kyllä, joo. Oliko Mikolla mitä merkitystä sillä, että Koitus Inti Juise tuli myös TV:n harvoihin musiikkiohjelmiin mukaan? No eipä juurikaan, että me ei koskaan ole sillä tavalla oltu niin kuin, kaveria ei jätetä linjalla. Että ei me ole ikinä raahata toisiamme mihinkään. Että se on hyvin rehtiä meininkiä ollut jo. Ja TV:ssä mä oon itse asiassa ollut aika vähän. Siihen nähden, mitä on joku Marko Bjurström. Enkä mä halukaan, koska TV on aika lattea väline. Se voisi olla paljon syvempi ja jossakin ohjelmassa tämän luojan kiitos näkee vielä. Mutta TV on vähän semmoinen lelu, jolla leikitään, niin kuin kaikilla uusilla leluilla. Unohtaen, että siinä on mahdollisuus paljon enempäänkin kuin nykyään käytetään. Mutta eikö nyt toisaalta, sä heität nyt tuon syytöksen vähän tekijöille, mutta myöskin ne kohteet, joita toimittajat menee jututtamaan, että milloin he antaa itsestään sen syvemmän puolen sitten? He kenties antaisivat sen syvemmän puolen itsestään, jos sillä olisi mitään käyttöä. Mutta sillä ei ole käyttöä ja mä en ole pitkään aikaa voinut kunnolla katsoa mitään aamuohjelmia esimerkiksi TV:stä. Siellä ollaan niin kuin 3 minuuttia ja sillä siisti. Semmoinen ei niin kuin, ei suomen kieltä voi puhua niin nopeasti, että ehtisi kaiken sanoa siinä ajassa. On toki hirveän paljon semmoisia TV-ohjelmia, joita katsoo mielellään. Mutta kokonaistarinasta se on häkellyttävän pieni osa. Toisaalta mä uskon kyllä, että se on vaan tämän välineen uutuuden viehätystä, että keksitään kaikkia digitekniikoita ja tämmöisiä, joita pitää heti kokeilla ilman, että ajatellaan sitä sisältöä sen enempi. Sä oot ainakin 30 vuoden aikana päässyt nyt konkreettisesti näkemään, miten Suomessa tämä mediatarjonta on laajentunut ihan räjähdysmäisesti. Miten tämä informaatiotulva niin vaikuttaa ihmiseen? Miten sä itse suojelet itseäsi siltä? Se, että se on laajentunut, tarkoittaa vain, että sama määrä asiaa on levitetty laajemmalle. Sitä asiaa ei ole sen enempi. Ja sitä on paljon ohuemmin kuin ennen. Se nyt ei toisaalta hirveästi häiritse, koska se on ollut ihan ennakoitavissa kaiken aikaa. Eikä se mua häiritse nimenomaan, koska mä aika hyvin on pysytellyt syrjässä kaikesta. Paitsi nyt synttäreiden kunniaksi on niputtanut kaikki yhteen. No, vaikuttaako sun laulujen tekemiseen kuitenkin se, että ei tuosta maailmalta, ulkomaailmalta, Suomelta, Euroopalta, kaikilta globalisaatiolta siltä ei voi välttyä? Totta kai se näkyy siellä. Eihän sitä kannata yrittääkään välttyä. Ei me olla mitään erakot, jotka asuu metsässä ja syö ahvenia nahkoineen. Kaikkien täytyy olla kaikkien kanssa tekemisissä ja se on ihan hyväksyttävä tosiasia. Se, millä tavoin se tehdään, on eri juttu.
ja sen voi tehdä hyvinkin. Ei mulla mitään sitä vastaan ole. Kyllä mä seuraan kaikkia medioita, jopa televisio. No, Jeltsin, Clinton ja Milosevic ovat ainakin löytäneet paikkansa sun uuden levyn laulussa Rampojen valssi. Syntyykö tämä jotenkin tuon Kosovo-operaation aikana? Kyllä se syntyi nimenomaan sen takia. Mä olin Maltalla viime keväänä, kun täällä työhuoneella oli remontti. Mun oli pakko lähteä evakkoon. Täällä ei voinut olla. Ajat touhus putkien ja sähköjen kanssa. Sitten Maltalla oli maltankielinen televisio, josta mä tietysti ymmärtänyt yhtään mitään. Ja sitten oli BBC ja Deutsche Welle, jota mä ymmärsin. Ja mulla oli pakko katsoa niitä. Ja Kosovon kriisi oli päällä. Ja sekä Britannia että Saksa on NATO-maita. Niin eihän sillä tullut mitään muuta kuin Naton tiedotusta. Koko ajan. 24H. Jolloin se niinku tavallaan keitti yli koko ajan. 2 viikkoa. Ja se näkyy kyllä siinä biisissä. Sun oli pakko ottaa kantaa. Ei ehdottomasti. Millaiset uutis- ja ajankohtaiset tapahtumat saa sinut ottaa kantaa tällaisessa runon muodossa, mikä synnyttää laulun? No mikään uutistapahtuma sinällään ei juuri. Tietysti tässä Rampojen valsissakin esimerkiksi, eihän mua Milosevic kiinnosta, eikä Clinton, eikä Jeltsin sinällään, vaan että kuka helvetti niitä äänestää ja minkä takia niitä äänestetään. Että jos tulee semmoinen tilanne, että nyt äsken juuri ilmoitettiin, että Filatov on uusi, mikä ministeri se nyt on? Siis Suomessa Tarja Filatov, työministeri. Työministeri. Joo, mä en ole ehtinyt seurata muuta kuin sen, että Pirpa Puisto. Äsken juuri sanottiin uutisissa, niin minkä helvetin takia. Siis minä yhtään epäile Filatovin kykyjä, enkä hänen pätevyyttään tähän kyseiseen virkaan. Mutta mua kiinnostaa, millä tavoin hän on edennyt siihen pisteeseen, että Lipponen sanoi, että sä rupeat sitten ministeriksi. Mua kiinnostaa aina nämä tapahtumiin johtaneet ketjut paljon enemmän kuin se itse tapahtuma. Hetken aikaa, kun sanoit nimen Filatov, niin mä rupesin miettimään noita muita itäisiä maita. Niin, piti liittää tähän oikeaan yhteyteen. Joo. Ensimmäinen kerta, kun Neuvostoliitosta nimetään Suomen ministeri. Tähän mennessä on nimetty vain presidenttejä. No, syntyykö tuollaiset kantaa-ottavat laulut sulla enemmän siitä kannanoton halusta vai siitä synnynnäisestä kielinokkeluudesta, että lähtee joku riimi tulemaan? Ne laulut syntyvät etupäässä siitä kannanoton halusta, mutta se kannanottokin yleensä on vähän niin kuin toisinpäin kuin pitäisi. Eli mä pyrin penkomaan sen asian läpi kotaisin, niin kuin mä sanoin sitä mitään. Tietysti tapani leikitellä sanoilla on hyvin tunnettua ja laajalti hyväksyttyä, mutta se ei ikinä sanele sitä, mistä lähdetään liikkeelle. Se sanelee kyllä aika paljon sitä, mikä on lopputulos. Keveältä kuulostava ei välttämättä synny mitenkään kauhean keveästi. Ei lainkaan.